Okei, täällä Euroopan parlamentin tähtiparlamentaarikko Sari Essayah. Oikein mukaan tavata täällä. Ja kun ollaan täällä Euroopan parlamentin edessä ja siellä näkyy toi rouva, joka pitää tuota euroa ylhäällä, niin mitä kuuluu Euroopan taloudelle ja tälle Euroopan vakauspaketille ja talouspaketille, mitä te olette täällä käsitelleet viime viikolla? Aika tiivisti. Todella tiivisti. Se on meillä siellä talous- ja raha-asioiden valiokunnassa ja tällä hetkellä näyttää, että erityisesti paketin makrotalousosiota kohtaan tunnetaan aika laillakin kriittisiä tuntoja. Ei haluta mennä siihen, että lähdettäisiin yhdessä sitten vastaamaan näiden maiden veloista, jotka ovat huonosti hoitaneet asiansa ja ylipäätänsäkin siihen, että makrotalousohjausta alettaisiin tekemään komission suunnasta, niin siihen on monissa jäsenmaissa vastustus. Mutta miten siellä Suomessa? Puhutaanko nämä talousasiat suomalaista vaalikampanjaa? No mitä se puhutaan? Tietysti tietyt puolet on nostanut vahvastikin nämä esille ja myös kristillisdemokraatit on halunnut tuoda sellaista niin kristillisdemokraattista vastuullista näkökulmaa, että palkitaan enemmän siitä, että hoidetaan asiat hyvin, kuin siitä, että ne hoidetaan huonosti. Ja kun nämä ratkaisut, joita tällä hetkellä ollaan tekemässä, niin ne ei sitä itse perusongelmaa ratkaise, vaan ne ratkaisee rahoitusongelman, mutta ei sitä perusongelmaa, että nämä maat, jotka on tällä hetkellä vaikeuksia, ne ei selviydy velosta, vaan pitää uudelleen järjestellä. Meidän puolueen sisarpuolueen vetäjä Merkel on tämä tuonut vahvasti esille ja esittänyt fiksuja ratkaisuja tähän. Harmi vaan, että Eurooppa ei ymmärrä tällä hetkellä vielä tähän kristillisdemokraattiseen suuntaan. Joo, kyllä me kristillisdemokraatit ollaan aika kriittisesti suhtauduttu siihen, että lähdettäisiin todellakin ottamaan vastuulle toisten jäsenmaiden huonosti hoidettuja talouksia. Ja siellä meidän KD-vaalilauseessakin taidetaan sanoa, että jokainen jäsenvaltio huolehtikoon itse pelimerkeistään. Eli ihan samat ajatukset täällä Euroopan unionissa kuin myöskin siellä kotisuomassa.